Yes. Ja mä profetoin oikein, että kun Luka tekee voltteja, niin sairaat paranee. What? Joku ajattelee, että mitä tää on. No mä kerron sulle, mitä tapahtui. Me oltiin jokunen viikko sitten kääntöpiiriseurakunnassa sunnuntaina ja Pyhä Henki sanoi mulle itse asiassa toisen veljen kautta. Are you serious, my brother? Tee kohta. Se tekee kohta. Niin yksi veli tuli kysymään multa, että Miko, oot sä kääntöpiiriseurakunnassa tehnyt vielä kuperkeikkaa? Mä sanoin, että en ole tehnyt. Ja sitten menin saarnaamaan. Se otettiin multa niinku pois. Ja yhtäkkiä kesken saarnan Pyhä Henki sanoi mulle, Miko, tee kuperkeikka. Ja meillä oli striimi menossa Facebookiin. Ja minä tein kuperkeikan. Ja tiedätkö, tuli viesti, että ihminen parantui välittömästi sinne, kun se katto Fasesta ja tehtiin kääntöpiiriseurakunnassa kuperkeikka, niin hän sai terveyden siinä samassa hetkessä. Hold up. Wait a minute. Something ain't right. Musta tuntuu, että monissa seurakunnissa tarvitsisi tehdä vähän kuperkeikkoja.